Leskinen. Ja Leskinen tulee tekee itse laukauspaikan. Matala ohi maalin. Kivihalme. Kivihalme vielä pelaa Leskiselle. Tämä viivan Heskalle. Ja loistavasti Turunen blokkaa. Lisää laukaa! Ja laukaa! Laukaa tästä irtokiekosta! 7. finaalin avausmaalin! Ylivoimamaali! Vai 2 sekuntia Paajasen rangaistusta jäljellä! Ja Jasper Lindstedt laukoo Kärpät 1-0 johtoon! Tuo HPK:n alivoima, se on erittäin jämäkkää. Se on hyvä. Justiin tää, missä blokataan. Se oli 2 äijää blokkaamassa. Riskää Turunen. 6 minuuttia toista erää pelaamatta. Pieniä marginaaleja edelleen 1-0 Kärpille. Paajanen. Nikkilä. Turunen. Sitten Puustinen tulee. Hakanpää jää siinä potkun jälkeen. Siirto takatoopille. Jossa kurkkaa Arto Laatikainen. Ja tasoittaa tämän kamppailun yhteen. Olipa komea työnäyte Puustiselta, joka lataa syötön takatolpille. Ja Laatikainen näyttää mitä kokemus. Ja pienessä ruudussa näette, miten Hämeenlinnassa reagoidaan tähän. 1-1. Syötö keskialueelta. Nyt pääsee sitten painamaan kiekkoa Riska päätyyn. Kivihalme paikalla, Nenonen takla, Riska aivan yksin maalin edustalla ja nyt venyttää Veini Vehviläinen ja peli jatkuu Karjalainen viivalla. Siitä laukaus, jonka Leskinen blokkaa. Riska vastaan Heponiemi. Ja siitä yrittää Heponiemi aloittaa muuten suoraan eteenpäin. Leskinen kääntää Heponiemi, kiekko ja Lormi torjuu. Saiko siihen Heponen vielä kurin mennä aika? Kyllä, sai loistava oli Leskisen toi luku. En tiedä, oliko sovittu, että jos tuli irtokiekko johonkin, niin suoraan maalia kohti, mutta erittäin hyvin pelattu Kärpin tuo tilanne. Ja nyt tulee sitten selkeä kontrollilähtö. Niemelä. Kukkonen hänen pakkiparikseen. Niemelä avaa pysty. Loistava paikka! Ja siinä jallitus! Ja mitä tekee? Mitä tekee Emil Larmi? Hän venyttää patjan ja toteaa tilanteessa Niklas Lasulle, että ei. Mutta olipa nyt hyvä. Tuossa Kärpät nyt on maalin takaa. Otti rauhassa, kiekollisen hallilla tuo hommaa. Ja sitten Niemelän aivan uskomaton avaus. Ja toi justiin toi lasuhaku tohon laiturin, onko siellä Riska sentteri ja ton pakin HPK-pakin väliä mahtava vielä harhautus tuosta perämutalaarimia aivan ilmiömäinen. Joo, mutta nyt mennään kuitenkin vielä videotarkistukseen. Lasu vetää kyllä komeat harhautukset. Larmi venyttää patjan. Ja tätä tarkistellaan tällä hetkellä videolta. Niklas Lasu veivaa, Larmi venyttää. Kiekko on siinä pelissä. Ja sinne se jää. Joo, ei maali. Ei se kyllä tuosta millään maaliin mene. Ei. Nyt tulee Stefan Fonseliuksen näyttö. Ei maalia, 1-1 edelleen. Larmi maalin taustalle. Sitten tulee karvaustilanne. Sailion paikka! Ja Larmi kuittaa tämän virheen. Peittää vielä Sailion laukauksen. Leskinen pomputtaa sinne maalille. Ja HPK-puolustus ne selvittää tilanteen. Jään pinnasta pystyyn. Lindstedt. Puolenvaihto Ohtamaalle. Pelipäädyn kautta Kupari, Heponiemi, molemmat maalin takana. Nyt nousee sitten mailat sinne kasvoille. Kaukokari katsoo läjiesäisyydeltä ja korkeasta mailasta Kärpille rangaistus, joten HPK pääsee pelaamaan ylivoimaa. Riimani suoraan. Ai, katsotaan nyt lähteen. Lasse Kukkonen blokkaa 2 laukausta, mutta nyt tulee jälleen HPK ja Eetu Tuulola. Kristoff pysäyttää vauhdin. Kohta ensimmäinen 2-minuuttinen tuosta Heponiemen 2+2 on kulunut. Sitä on vielä 16 sekuntia jäljellä. Viivasta kiekko liikkeelle ja siinä on vetopaikka! Ja siinä on ratkaisu! Ja ratkaisija on Markus Nenonen! Ja hyvä yleisö, tämä on oranssi kevät! Markus Nenonen täräyttää ylivoimalla HPK:lle 2-1 voiton! Ja näin Kerhon seurahistorian toinen Suomen mestaruus! Se ratkeaa 7. ottelussa ensimmäiseen jatkoerään ja suurena sankarina tuolla keskellä on Markus Nenonen. HPK on Suomen mestari vuosimallia 2019. Oli toi niin vaarallisen näköinen pitkä ja toi HPK ylivoima.
oli paikkoja, uhrautumista kärppäpuolustukselta. Ei tarvinnut kuin yksi nukarus siihen, Nenonen keskellä vapaaksi. Nenonen keskellä vapaaksi. Ja sen jälkeen toinen osekutis on tänään yrittänyt monta kertaa jo joka paikasta ampua. Nyt se löytyi sen vapaan paikka. Ja siitä nyt tulee Freemaninkin juhliin mukaan, niin Freeman on kunnossa, mikä on hyvä asia tietysti hyvä maajoukkueen kannalta. Hämeenlinna on tällä hetkellä täysin sekaisin. Siellä vedetään ilman paitaa, vaikka asteita ei kovinkaan paljon ole. Mutta tiimyys ei tunnu. Kuka olisi uskonut? Runkosarjan sieltä 5. HPK menee Suomen mestaruuteen ja voittaa. Ensimmäisessä jatkoerässä 75-24 ylivoimamaalilla.